Morjesta pöytään. Tänään videon aiheena on Jyväskylän kenttä, urheilijat tunnettu seurana lyhenteenä JKU. Eli puhun tänään omasta urheiluseurastani. Tulin parkannut urheilijoista, missä on lukion käynyt ja minne tosiaan muutettiin Afrikasta 1995 vuonna. Niin silloin kun juoksu aloittelin, liityin parkannut urheilijoihin ja sitten 2000-luvun alussa pääsin Jyväskylän yliopistoon. Sitä ennen oli jo täällä Korpilalla itse asiassa asustellut. Ja Antero vuodesta 1998 mua valmentanut. Mutta 2016 JK järjesti ne Kalevan kisat, niin sitten sen jälkeisenä seuraavalle kaudelle siirryin JKU:hun. Ja siitä tosiaan on oma historia JKU-parissa alkanut. IKU on perustettu 1938, vietti 70-vuotisjuhlia 2018. Samana vuonna oli toiset Kalevan kisat, mihin mä olen osallistunut, oli Jyväskylässä. Tässä laitan pari logoa. Logot on vähän muuttunut ja silloin 2018 70-vuotisjuhlan kunniaksi IKU vaihtoi sitten vähän uudemman tai modernimman logon. IK:n toimisto sijaitsee Kuntoportti 3 osoitteessa monitoimitalolla Hippos-hallin vieressä. Tosiaan siellä on ainakin valmennuspäälliköitä on vaihtunut. Toiminnanjohtaja Markku Koistinen, sitten Esa Kaisjärvi. En tiedä millä tittelillä tällä hetkellä on, mutta on näitä seuran tämmöisiä pisimpiä. Ainakin mitä nyt on itse on pyörinyt niin seuran toiminnassa, niin tutuksi tulleita. Tietenkin sitten näitä puheenjohtajia, Antti Meroa, nyt on sitten Valorannan Pasi, mutta on tullut toimitsijat tutuksi mulle, kun olen itse ollut seuran tapahtumissa mukana, mutta tosiaan toimisto on siellä Kuntoportti 3 osoitteessa. Lisäksi, että JKU on Suomen paras yleisurheiluseura, onko nyt jopa 6. vai 5. kertaa. Ne välivuosiakin on ollut, niin JKU nettisivujen mukaan niin haluaa olla myös muutakin kuin pelkästään huippu-urheilu. Seura. Se on myös aikuisurheiluseura, paraurheiluseura ja sitten nuorisourheiluseura. Eli että panostaa tuohon nuorisovalmennukseen aikuis- eli veteraani ja sitten huippu-urheilun lisäksi. Eli aika monipuolista toimintaa JKU:lla on. Yksi mitä vielä on odottanut, niin on tätä maahanmuuttopuolta. Eli että maahanmuuttajat kotoutuisi liikunnan avulla. Tämmöisiä hankkeita on ollut ja varmaan JKU:ssakin jotakin viritelmiä, mutta ei nyt niin vahvaa. Parayleisurheilu on ainakin nyt tässä viime vuosina noussut ja tuo aikuisurheilu on ollut vahvaa jo pidemmän aikaa, mutta käydään tässä vähän läpi tätä omia kokemuksia JKU:sta. JKU on ollut merkittävä tukija myös mun omalla urheiluuralla. Silloin kun aktiivinen olin, sain tosiaan valmennustukea menestyksen mukaan. Ne sitten taas mahdollisti esimerkiksi hieronnat, ehkä eteläleirit, tämmöiset näin. Mutta JKU on tosiaan taloudellisesti siinä mielessä tukenut ja vähän sitten oma valmentaja Antero Liukkonen, niin vanha JKU:n urheilija, sen tuohon Palmaviesti maininnan. Eli että Antero on ollut Palmaviestissä usein mukana, voittajanakin tuonut JKU:n tosiaan Hämeenlinnasta Lahteen juostavan tämmöisen maantieviestin niin kuin maaliin. Ja tosiaan täytyy muistuttaa, että JKU on ollut alun perin, mutta on ollut vahva kestävyysurheiluseura. Ainakin silloin 70-luvulla vielä oli Esko Lipsosta ja Anteroa ja kaikkea muuta. En itse asiassa tunnekaan näitä vanhoja mestareita, mutta vahva kestävyystausta on JKU:lla. Toki nykyään tunnetaan aika vahvasti myös pikajuoksu menestyksestä, mutta yleisseura siinä mielessä on eri lajien
edustajia ja kyllä siellä seura pyrkii huomioimaan ihan heitteet ja tämmöisetkin. Ja JKU on myös merkittävä tapahtumien järjestäjä. Huurin on tietysti tämä Finlandia maraton, mutta sitten on myös niinku yleisurheilukisoja. On tosiaan tämä Motonet GP, aikoinaan oli nuorten eliitti. Sitten on niinku näitä piirikunnallisia, aina jo tämmöinen toukokuun kisa ja kesällä ja sitten elokuulla. Sen lisäksi on ollut tuli mieleen tämmöinen Nice Run -juoksutapahtuma aikoinaan ja varmaan yhteistyötä tehdään. No esimerkiksi nyt on ollut syksyllä maastojuoksu Cup Ski Jyväskylän kanssa yhdessä järjestetty, mutta tämmöinen merkittävä tapahtumajärjestäjä. Ja pienempiä on muun muassa tämä testijuoksusarja talvisin tuolla Kuokkalan Graniitissa. Tuossa kolmas päivä on seuraava testijuoksu matkona 5 kilsaa ja 10 kilometriä. Mutta tosiaan tapahtumia on ja vuosien aikana on ollut aika isojakin, muun muassa veteraanien MM-hallit, on EM-kisatkin ollut. Sitten on tämmöistä Eurooppa Cup-tapahtumaa ainakin otteluissa ollut ja uskon, että JKU edelleenkin haluaa tämmöisiä isoja merkittäviä tapahtumia järjestää. Vähän rajoitteena on ollut tuo Harju, eli että siinä on jotakin tiettyjä edellytyksiä tämmöisille isoille tapahtumille, eli kiinteät katsomot, YM, niin vähän on vielä rajoittanut, mutta JKU kuitenkin kehittää toimintaa ja onhan sinne Harjulle rakennettukin katsomoita ja tosiaan muista Kalevan kisojen ajaksi näitä siirrettäviä katsomoita on tehty ja 2006 oli tosiaan Kalevan kisoista 2018 itse on niissä ollut kummassakin ja 2006 vuonna tosiaan oli vielä parkannut urheilijoissa, mutta seuraavalle vuodelle niin kuin aikaisemmin jo totesin, niin vaihdoin JKU:hun. Kilpailuasu on vuosien aikana vaihdellut jonkin verran. Itse kun vaihdoin JKU, niin tämä sininen punainen raita valkoisella pohjalla oli se mikä siihen aikaan oli. Ja tuossa 2011-2012 sitten vaihtui tähän nykyiseen kilpailuasuun. Tämä pidettiin siihen aikaan hienona. Perässä paita on ihan hieno, mutta sitten kun shortsit on samanlaiset, eli tai puolipitkät rikot, että valkoinen ja niissä tämmöistä raitaa, niin ne ei ehkä ollut niin hienot, eli useimmat juoksi sitten mustilla sortseilla. Mutta paita oli tosiaan tämän näköinen, niin 2000, mun mielestä Lahden Kalevan kisoihin asti. Sen jälkeen tuli tämän näköinen paita. Tästäkin on jo uusia versioita. Itse hankin tämän ja tällä on menty, enkä ole sitten niin uudempi. Se on vähän muistaakseni tässä basiinista ja valkoinen yläosa, mutta tämä on tämä kilpailuasu, joka on tosiaan televisiossa viime aikoina näkynyt ihan hyvällä mielellä, eli on paljon menestystä JKU:lle tullut. Antti Leskisen ollessa valmennuspäällikkö, niin Antti oli kestävyysjuoksu ihminen, mutta toki muitakin lajeja tasapuolisesti niin kuin halusi kehittää, niin oli jonkunnäköinen tiimikin meillä, kestävyysjuoksu porukka. Tämmönen Naikin paidalle tämmönen logo painatettiin. Näitä muutamilla juoksijoilla saattaa olla. Tähän liittyy sitten semmoinen tuulitakki, aikalaan tämän värinen ja tuulihousut. Niitä ei varmaan kovinkaan moni hankkinut, mutta semmoinenkin yksi vaihe oli. Tutumpi sen sijaan joillekin saattaa olla tämä tämmönen niin kuin hupparia, mikä tuossa alussa näkyy, niin sitä edellyttävä tämmönen kolitsipaita, täällä valkoinen raita. Piti muistaakseni itse ommella tää logo tähän. Tää on aika väliä mallia, niin kuin näkyy, että oli silloin 2007 siitä eteenpäin, niin tää yksi JKU:n tämmönen paita. Muita paitoja on 2018 Kalevan kisoihin perustettu tämmönen Team JKU-porukka, siihen liittyvä urheilijapaita. Täällä näkyy logo ja tämä. Niin tämä oli tosiaan 2018 Kalevan kisossa, niin kaikilla oikeastaan päällä. Ja taitaa semmoinen kuin hashtag Team JKU:kin olla olemassa. Tosiaan JKU noin muuten on tuolla sosiaalisessa mediassa aika aktiivinen. Instagram, Facebook ja sitten nettisivut on aika ahkerassa päivityksessä. Ja sitten on näitä
erilaisia nämä, mikä versotiimi ja tämmöiset näille huipulle tai huipulle tähtääville. Yksi omista suosikkipaidoista on ehkä tämä I Love Jyväskylän Kalevan kisat 2018. Tätä on kesällä pitänyt päällä, vaikka tässä nyt on neljä vuotta jo aikaa, niin aika paljon ja treenipaitana ollut ihan kovalla käytöllä myös. Vastetta modernempi on tämä uusi verkkatakki, valkoinen. Lika näkyy tietysti kohtuu hyvin, ehkä tämmöisenä niin edustusasuna tai paitana verkkatakkina ihan hyvä. Tähänkin on tullut pieniä muutoksia, mutta tämä verkkatakki pääsääntöisesti tämän näköinen. Ja tietysti housujakin saa niin näihin trikoita YM tuolta nettisivuilla. Siellä on lippistä ja juomapulloa ja kaikkea muutakin tällä hetkellä myynnissä. Mutta tämmöistä niin fanituotetta ja tosiaan semmoista niin yhteenkuuluvuuden tunnetta tuo yhteinen seura-asu. Ja tärkeintähän se on seuran kannalta, että urheilijat tuntee kuuluvansa johonkin yhteisöön. Ja tässä itse se tärkeä asia niin kuin onkin itsellä, että pitkään on urheilu ja parkanon jälkeen sitten seuraa edustanut yhteyksessä pitkään ja ollut toimitsijana sen lisäksi, että on kilpaillut. Niin, ja Anteron valmennuksessa pitkään ja Hipposhallilla on tunteja viettänyt sen lisäksi, että Harjun stadionillakin on niin kuin vetoja vetänyt paljon, niin tosiaan tämä JKU-perhe on yksi tämmöinen niin kuin käsite, jota niin kuin ihan tietoisesti niin kuin ylläpidetään. Ja tämä on niin kuin yksi ehkä JKU, en nyt sanoa salaisuus, mutta tämmöinen niin kuin yhdessä tekemisen meininki on niin kuin tässä JKU:ssakin myös tärkeä asia. JKU on tuottanut arvokisoihin joka vuosi urheilijoita. Elmo Lakka ja Sini Rällä ja Norlottanen Sini taitaa nämä viimeisimmät olla. Tuohon laitan yhden kuvan tämmöistä SM-viestiporukasta, missä oli minä, Juha Puttonen, Endi Manninen ja Jaakko Nieminen. Se oli niinku seuralle on niinku viesti tärkeä ja sitten tietysti kun itse olin siinä 4500 viestissä, niin kolme kertaa tällä porukalla suurille Anssi Puttonen taisi olla joku kerta niin mukana. No, mutta kuitenkin sille JKU:hun liittyy muun muassa tämä, että seuraa on edustettu monissa kisoissa ja tapahtumissa. JKU on tämän tapahtuman järjestäjä ja Finlandia maratonista taisin jo mainitakin, että on ihan hyvä sapluuna ja kerää ihan hyvin juoksijoita on toimitsijana ollut, mutta on myös juoksijana ollut. Ja JKU on tosiaan sosiaalisessa mediassa. En vielä mainittu tätä YouTube-kanavaa, JKU Vips. Sieltä löytyy Antti Mero juniorin kuvaamia videoita tosi paljon. Sitten siinä on tämmöinen äärimmäisen mielenkiintoinen kisaturistit. Tämmöinen sarja, joka tehtiin noin Valtteri Ahtamon YM-toimesta noin 10 vuotta sitten, niin siinä on tämmöisiä aika pitkiäkin henkilöhaastatteluja, henkilökuvauksia kestelyjuoksupuolelta. Mannisen Henri pääsi siihen kisaturistit-sarjaan. Käykää tosiaan se tsekkaamassa, mutta sieltä löytyy ihan mielenkiintoista kamaa. Niitä kaalavideoita saattaa, eli kauden päätöstilaisuuksista saattaa jotakin videoita löytyä siellä. Ja toi viimeisin kaala oli 11. päivä, en siellä ollut mukana, mutta siellä tosiaan palkittiin ja kävin vielä nettisivuilta tarkistamassa, niin kuluneen 6 vuoden aikana 5 kertaa JKU on tämän Kalevan maljan voittanut. Eli oli sitten viides kerta, mutta se palkintotilaisuudesta palkittiin vuoden urheilija Sininällä. Vuoden miesurheilija Elmo Lakka, Seppo Haavisto valmentaja, seuravalmentaja Jesse Jokinen, YM masterurheilijoita, yhteistyökumppaneita ja tämmöisiä palkittia. Tosiaan nuorillehän se on kauhean tärkeää, että huomiota saa ja jonkun diplomiin tai pienen pytyyn sitten. Ja itsekin on saanut, tuli tuo mieleen, että silloin 2018, kun oli 70-vuotisjuhla, niin oli näitä
Suomen urheiluliiton, oliko se sitten ansioristejä, jaettiin itsekin siellä jonkun tämmöisen brennikan sain, oliko se vähän niin kuin toimitsija hommista ja näistä niitä saa, mutta tämmöinenkin huomioonotus on itse saanut ja että se seura on siinä ollut niin kuin mukana ja tätä jatkossakin on niin kuin seuran kisoissa toimittajana on kohtuu vähän viime aikoina ollut, mutta ehkä pitäisi enempikin olla enempi siellä tulospalvelupuolella. Jos videota katsot, niin haastan sutkin sinne toimitsijan tehtäviin. Siellä on monenlaista tehtävää tarjolla ja tosiaan sitä JK-yhteenkuuluvuutta, tuo YM ja tämmöistä, että tässä oli oikeastaan tältä erää tämä JK minun seurani tämmöinen tämän aiheinen video ja seuraavaksi rupean tätä tekemään videoita ja katsotaan minkälainen tästä tulee. Jos tykkäsit, panna peukkua. Jos tykkäsit oikein paljon, niin anna kommenttia. Jos et seuraa vielä kanavaa, niin laita tilaukseen. Tietysti kaverillekin voit mainita, että mihinkä takalla pitää tämmöistä YouTube-videokanavaa. Muuta kuin hyvät sunnuntaipäivän jatkot kaikille. Käykää vaikka blogikin lukemassa, jos haluaa, että moro. Ai niin, jos et miettimään, mikä toi takana oleva kirja on. Tämä en muistanut esitellä, niin tämä on JK on tämä 80-vuotisjulkaisu vuodelta 18, kun kalevankiset järjestettiin. Täällä on Jyväskylän kenttäröiden tie Suomen yleisurheilun ykkösseuraksi. Antti Mero on tämän koonnut kirjoittaja, taitaa olla enempi. Täällä on tosiaan historiaa, tilastoja, voisi sanoa, että aika hyvinkin kyllä kattavasti kerrottu. Sitten on näitä tämmöisiä huomioonosoituksia, kun jaetaan, puhutaan JK-legendoista, onko sitten urheilija tai toimitsija tai joku muu, niin täällä sitten niitä aika paljon uusia legendoja seura nosti ja itsekin sain olla sitten siinä urheilijalegendan numero 20, niin täällä muun muassa Anterokki oli täällä ja Jaakko Nieminen ja muun muassa Hendi Manninen näistä kestävyysvalmentajista, juoksijoista. Ja tämä on sellainen kirja, mitä nykyään seura taitaa jakaa aika monissa kisoissa. Vaikka vähän vanhempi, niin kuitenkin mielenkiintoinen ja seurahistoriaa tässä kuvattu. Tässä se Kalevan kisassa 2016, tuossa joku ehkä tonni vitosen juoksukisasta niin kuva. Se mitä mä oon huomannut, niin joku aikaisempi opinnäytetyö on ilmeisesti tehty tästä 10-20 vuotta aikaisemmin. Ja semmoinenkin kirjallinen tuotos seurasta on olemassa, mutta sen tämä mainita tähän vielä loppuun.